Very good evening, dearest friends from Finland. Oikein hyvää iltaa, rakkaat ystävät täältä etelästä. And warmly welcome into our meditation upon the climate change. Sydämellisesti tervetuloa tähän ilmastonmuutosmietiskelyyn. And to that what we are trying to do, helping inwardly the summit in Glasgow. Ja tuohon apuun, jota pyrimme antamaan sitten ilmastonmuutoshuippukokouksessa Glasgowssa. I'm going to read some quotes from different sources. Luen tässä muutamia otteita eri lähteistä. And these are rather, how would I say, rather alarming and making oneself really serious. Nämä on melko hälyttäviä ja sitten myöskin tekee hyvin vakavaksi, vetää vakavaksi. Of course, when we think about our part in and our roles in this all, aina kun ajattelemme omaa osuuttamme ja rooliamme tässä kaikessa, we must know and we must believe for occult methods. Meidän täytyy uskoa ja tietää okkultisista metodeista. And in that sense we can reason that have we done all as disciples? Ja siksi voimmekin kysyä, että olemmeko me oppilaina tehneet kaikkemme. So let us just go through these. Menemme nyt näitä läpi. Despite 35 years of scientific reports, huolimatta 35 vuotta kestäneistä tieteellisistä raporteista, global warming temperatures have both continued to rise. Saastumisen tietyistä liittyvistä vaikutuksista ilmaston lämpenemisen lämpötilat ovat jatkaneet vain nousuaan. And have accelerated to levels that have already passed dangerous tipping points. Ja ovat kiihtyneet tasoille, jotka ovat jo ylittäneet vaarallisen kallistuspisteen tai käännepisteen. There is now true urgency to this global warming extinction emergency. Nyt on ilmaston lämpenemisestä johtuva todellinen hätätila ja sukupuuttoon johtava hätätila. Our average global temperature and atmospheric carbon levels are far too close to crossing now the final third extinction accelerating tipping point. Keskimääräinen maapallon lämpötilamme ja ilmakehän hiilipitoisuutemme on aivan liian lähellä kolmatta viimeistä sukupuuttoon johtavaa kuolemista ja siihen kiihdyttävää käännekohtaa. It is now too late for individual fossil fuel reduction action alone. On aivan liian myöhäistä tehdä yksittäisiä fossiilisten polttoaineiden vähentämistoimia. And now comes something interesting for us. Nyt tulee jotain mielenkiintoista meille. Our governments must act creating all of the needed resources and enforcing any needed new laws. Hallitustemme on toimittava välittömästi luomalla kaikki tarvittavat resurssit ja panemalla täytäntöön kaikki tarvittavat uudet lait. To ensure we come close to the 2025 fossil fuel reduction targets. Varmistaaksemme, että saavutamme vuoden 2025 fossiilisten polttoaineiden vähentämistavoitteet. If we were to get close to the 25 targets, this emergency becomes a no-win game for everyone. Jos emme pääse lähelle vuoden 2025 tavoitteita, tästä hätätilanteesta tulee voittoon johtava peli kaikille. No matter how much money or power we might have, riippumatta siitä kuinka paljon rahaa tai valtaa meillä on.
no matter where we might try to escape to, tai minne pyrkisimme pakenemaan. And of course for us this year 25 is something that we are now heading to in our consciousness. Ja tietysti tuo vuosi 2025 on jotain sellaista, mitä kohti me kaikki olemme menossa ja tietoisuudessamme olemme kiinnittyneet. It is also vital to know how having already crossed the climate cliff will further accelerate the crossing of more global warming tipping points. On tärkeää tietää, kuinka reunaman ylittäminen tulee kiihdyttämään entisestään ilmaston lämpenemisen kääntöpisteiden ylittämistä. The new carbon 386 particles per million tipping point level was our last chance climate cliff. Tuo uusi 386 osasta miljoonasta hiilen käännekohta oli viimeinen mahdollisuutemme tuolla ilmaston kalliolla. Because it truly was our last window of opportunity to keep from going over the critical atmospheric carbon level. Koska se oli todellakin viimeinen tilaisuutemme, jotta vältymme ylittämästä ilmakehän kriittistä hiilipitoisuutta. And into the runaway, multiple global warming tipping point processes. Ja pääsemään ohimenevien moniin ilmaston lämpenemisestä johtuvista käännekohdan prosesseista. Once we went over this climate cliff, our average global temperature will inevitably rise to considerably above 1.5 to 2 Celsius degrees. Kun olemme menneet tämän ilmastorajan yli, keskimääräinen maapallon lämpötilamme nousee väistämättä huomattavasti yli 1,5-2 Celsiusasteen. This is far, far faster than has ever occurred before over geologically scaled time spans. Ja tämä on paljon, paljon nopeampaa kuin koskaan aikaisemmin geologisesti skaalattujen ajanjaksojen aikana. This means that what used to happen over millennia or centuries with our climate systems will now happen over decades with and at numerous tipping points. Ja tämä tarkoittaa sitä, mitä ennen tapahtui vuosituhansien tai vuosisatojen aikana, ilmastojärjestelmiemme kanssa tapahtuu nyt vuosikymmenen ajan ja useissa käännekohdissa. I try to show you the screen. So, our continuing to cross point of no return within the global warming tipping points processes. Joten jatkamme kohti niitä kohtia, joista ei ole paluuta, niiden ylittämistä ilmaston lämpenemisen käännepisteiden prosesseissa. Tipping point processes have within them definite points of no return. Käännekohdissa on sisällään tiettyjä kohtia, joista ei enää ole paluuta. Once a tipping point of no return is crossed, crossing that tipping point is all but inevitable. Kun käännekohta, josta ei ole paluuta, on ylitetty, sen ylittäminen on väistämätöntä. Once it occurs, things usually collapse quickly and recovery is usually very, very slow, difficult and costly or completely impossible. Kun näin tapahtuu, asiat yleensä romahtavat nopeasti ja toipuminen on yleensä hidasta, vaikeaa ja kallista tai täysin mahdotonta. And why it is impossible is that because there may come so many deaths that the chains in livelihood are cut, and that's why it is impossible to return the same way as it has been the functioning system. Ja se, miksi tuo mahdottomuus tulee, on se, että siinä ketjussa kuolee väliltä ja sen tähden ei enää pystytä samalla tavalla toimimaan. Of course the nature always finds the way somehow. Tietysti
luonto jollain lailla aina löytää takaisin. The Holy Spirit can function. The angel kingdom is close and is becoming closer because of the process at the moment what Master Seraphis Bey is leading. But yet we certainly have to do our part, and we have to try to see what we are now doing. Ja tietysti tuo prosessi, mitä mestari Seraphis Bey johtaa, että enkelit ovat tulossa, ja meidän täytyy myös luottaa siihen, mutta siitä huolimatta meillä on tehtävämme tehdä. So there is several scientists and professors who are studying carefully the climate and who have been doing all kinds of formulas of calculating that we would be accurate in our understanding. On monia professoreita ja ilmastotutkijoita, jotka tutkivat ja pyrkivät tekemään kaavioita, joiden mukaan voimme laskea, missä olemme sitten todellisuudessa menossa. Professor Michael Mann from the University of Pennsylvania has been studying this and says, Michael Mann Pennsylvanian yliopistosta sanoo seuraavaa. What to expect in rising temperatures now that we have already crossed the new carbon 386 climate cliff into runaway global warming? Mitä on siis odotettavissa, kun olemme jo ylittäneet tuon hiilidioksidi 386 astetta? Since we have already passed carbon 386 particles per million level back around 2015, within about few years around 25 or less. Koska olemme jo ylittäneet hiilidioksidimäärän 386 partikkelia miljoonasta jo vuonna 2015, niin lähivuosien sisällä vuonna 2025 tai vähemmän we can expect to lock in an eventual total minimal increase in average global temperature of about 1.5 Celsius. Voimme odottaa, että maapallon keskilämpötila nousee lopulta 1,5 Celsius-asteella. If we continue to the carbon 425 particles per million level by about 25, we also can expect to lock in an additional eventual total increase in average global temperature of about 2.7 Celsius, which is in Fahrenheit 4 to 4.9 degrees from pre-industrial levels. Jos me jatkamme 425 partikkeliin vuoteen 2025 mennessä, nousee ilmaston lämpötila 2-2,7 Celsius-asteella esiteollisen aikaan verrattuna. And that is something that the humanity cannot control anymore. Ja se on jotakin, mitä ihmiskunta ei pysty enää kontrolloimaan. Therefore, there are many groups which are now have been expressing their demands. On paljon ryhmiä, jotka ovat ilmaisseet vaatimuksensa, and this has been addressed to the climate summit, ja tämä on nyt annettu tuonne ilmastokokoukseen. Therefore, these groups hereby demand that our national political leaders act now before it is too late. Nämä ryhmät, jotka toimivat tällä hetkellä, ovat ilmaisseet nämä vaatimuksensa ilmastokokoukseen. Vaadimme, että kansalliset poliittiset johtajamme toimivat nyt ennen kuin on liian myöhäistä. To slow down and lessen the untold suffering and mass human, animal and biological extinction by mid-century. Hidastaen ja vähentäen sanon kuvaamatonta kärsimystä ihmisten, eläinten ja biologisten massasukupuuttoon johtavia tekojen vuosisadan puoliväliin mennessä. We especially demand that our government leaders, me too,
Vaadimme erityisesti, että hallitusjohtajamme tapaavat formally declare a national and international global warming extinction emergency, että julistetaan virallinen kansallinen ja kansainvälisten globaalin lämpenemisen aiheuttama sukupuuttoon liittyvä hätätila. So there are these demands that we have been looking also about the fossil fuel reduction ja näitä fossiilisten polttoaineiden vähentämistä. And then do everything possible to start adapting our nation and the world to the many coming severe global warming consequences, which we can no longer stop or avoid. Tehdä kaikki alkaaksemme mukauttaa kansaamme ja maailmaamme moniin tuleviin vakaviin ilmaston lämpenemisestä seuraaviin tapahtumiin, joita emme enää voi pysäyttää tai välttää. And I think when we think about the science and study science at the moment, which is utmost important for us, I think it is taking us into a very serious point. Uskoisin, että kun kuuntelemme tiedettä, niin se vetää meidät hyvin vakavaan tilanteeseen. When we hear those words that there is no return. Kun kuulemme näitä sanoja, että ei ole enää paluuta. We can think about the inertia what is in the matter. Voimme ajatella sitä velttoutta, mikä on aineessa. We can all say and criticize how horrible this is and point our fingers that these and these are the guilty ones, but we all are guilty ones at the moment. Me voimme aina syytellä johtajia ja muita, että siellä ovat ne syylliset, mutta me kaikki olemme syyllisiä. If we are not taken seriously, if we are not making any changes in our ways of living, serious changes, we are guilty ones. Jos me emme tee todella vakavia muutoksia, me olemme syyllisiä. We have to start to be more aware and really aware, like disciples should be. Ja meidän tulee alkaa olla hyvin tietoisia, kuten oppilaiden tulisi. And as DK all the time points out about the sacrifice, so we can all now think how we can sacrifice. Ja me kaikki voimme miettiä sitä, kuinka voimme uhrautua, kuten mestari DK siihen aina osoittaa. So please send your prayers now, your affirmations in the end of this meditation. And tomorrow we will have these meditation where we are going to read all of your prayers. Eli lähettäkää noita rukouksia tämän mietiskelyn lopussa ja huomenna sitten on meillä mietiskely, jossa käytämme näitä. So the opportunity for that is in the end of the meditation. Ja tuo mahdollisuus on tämän mietiskelyn lopulla. So this was a little bit long now. These ideas for us. Nämä olivat vähän pitkiä nyt nämä ajatukset, but I think it is important for us to hold this. Knowledge on mielestäni hyvin tärkeää ylläpitää tuota tietoa and start to think together ja alkaa miettiä yhdessä. Write your thoughts down and then we will have the last one, which is on the 13th of November. So after, when the summit has ended already, we will have our Zoom meeting where we can share our thoughts.
and think about what we are going to do. Ja 13. päivä, kun tuo huippukokous on ohi, me pidämme sitten lähetyksen Zoom-kokouksen, jossa voimme miettiä yhdessä asioita. So now we will go into the meditation. Ja nyt menemme tuohon mietiskelyyn. Let us find ourselves, recognize the group within, and then I'm calling your names, and we imaginatively think that when you hear your name, to step into the sacred circle. And then in the end, we stand as a beautiful sacred circle of sisters and brothers, workers. Ja sitten kun kuulet nimesi, niin näin mielikuvassa, kuinka astut pyhän piiriin sisarten ja veljen kanssa. Michael, Michael, Anne, Veronica, Annette, Busy, Bridget, Carl, Catherine, Elizabeth, Georgina, Heike, Jessica, Joke, Karen, Kirsten, Maria Rosa, Maria Christina, Marianne, Martin, Odile, Rosita, Sabine, Vivienne, Walter, and Winnie, and Tuija. Alignment. Align with the world group. Virittäydy maailmanryhmään. And we call their help in every single country around the world. Kutsumme heidän apuaan jokaisesta maasta ympäri planeetan. Let us align with the triangle work. Virittäydymme kolmiotyöhömme.
and thus being alignment with the soul of humanity. Ja olen näin virittäytyneenä ihmiskunnan sieluun. Stage 1, vaihe 1. Draw the energy from solar plexus to the heart center. Vedä energiaa solar plexuksesta sydämeen. Let the energy of trust pour forth from the heart of the group. Ja anna luottamuksen energian virrata ryhmämme sydämestä to the members of the conference, konferenssin jäsenille. Stage 2, vaihe 2. Draw the energy from the heart to your head center. Vedä energia sydämestäsi pääkeskukseen. And center your force in the head center. Keskitä voimasi pääkeskukseen. Holding your consciousness steadily in the light of the soul. Ylläpitäen tietoisuutesi vakaasti sielun valossa. And let us radiate light to the members of the conference. Säteilemme valoa ryhmän jäseniin, konferenssin ryhmän jäsenille. From the head center of the group, ryhmän pääkeskuksesta. Stage 3, vaihe 3. Imaginatively connect yourself using the Antakarana with the triad. Mielikuvassasi yhdistä itsesi käyttäen Antakaranaa triadiin. In your own words, offer yourself to the soul for cooperation. Omin sanoin tarjoa itsesi sielullesi yhteistyöhön. And let us now offer our group to Christ and to his hierarchy to be used in this inner work. Tarjotkaamme ryhmämme Kristukselle ja hänen hierarkialleen olla käytettävissä tässä sisäisessä työssä. Stage 4, vaihe 4.
being aligned with the triangle work around the planet. Olen virittäytyneenä kolmiotyön ympäri planeetan, which is forming a global network of descending energies of help, joka muodostaa globaalisen laskeutuvan avun energian verkoston. We are aware of the emergency work which is done by the three Buddhas of activity through the network of triangles. Olemme tietoisia hätätyöstä, joka tehdään kolmen aktiivisuuden Buddhan taholta käyttäen globaalista kolmioverkostoa. We dedicate the group and gather in His presence. Me omistamme ryhmämme ja kerännymme hänen läsnäolossaan. And let us say together, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. We welcome His presence. Toivotamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Visualization. Visualize that our inner work has started to create a magnetic point of invocation. Visualisoi, että sisäinen työmme on alkanut luoda invokaation magneettista pistettä. And we can imagine that our focal point above the conference place. Tunnistamme tuon fokuskohdan mentaalisella tasolla tuon konferenssipaikan yläpuolella. Imaginatively we create a field of contact with the soul of humanity. Ja mielikuvassamme luomme kontaktikentän ihmiskunnan sielun kanssa. Visualize the guardian angel standing beneath the Christ above the conference place. Visualisoimme vartija-enkelin, joka seisoo Kristuksen alapuolella, konferenssipaikan yläpuolella. And knowing that the hierarchy is working via the conferences. Ja tiedostamme, että hierarkia toimii konferenssien kautta. This angel being a focal point of
outpouring inspiration and indigo light from the Christ and his hierarchy. Enkeli, joka on kanavana Kristuksen ja hänen hierarkiastaan vuodottuvalle inspiraatiolle ja valolle. And this creating a field of protection of indigo light, joka luo indigon valon suojakentän, thus supporting and helping the conference to find the way towards the future. Näin tukien ja auttaen konferenssia löytämään tulevaisuuteen tien. And coloring the aura of the conference by indigo light. Ja näin värjäten konferenssin auran indigon siniseksi. We can see all the participants, almost 200 countries represented. Voimme nähdä kaikki jäsenet, melkein 200 maata. Under this influence of the indigo light, indigon sinisen valon vaikutuksen alla. And the second ray, indigo ray, ja tuon toisen säteen, indigon säteen alaisuudessa. Now we will start this. In this work, the individual part. Nyt aloitamme tässä työssä olevan henkilökohtaisen osuuden. During the coming next 10 minutes, we can work individually with our prayers and affirmations in silence. Ja hiljaisuudessa voimme työskennellä omien rukousten ja affirmaatioiden kanssa seuraavan 10 minuutin ajan.
Let us imagine that the conference place is radiating and the light is increased. Näkemme tuo konferenssipaikka, joka loistaa ja että valo on vahvistunut siellä. And we call the angels of Christ to keep their post and help the conference members to find real solutions. Ja kutsumme Kristuksen enkeleitä täyttämään paikkansa ja ylläpitämään paikkansa ja auttamaan näiden oikeiden vaihtoehtojen löytymisessä. Michael will now read for us one quote by DK, which is telling about something about the future. Ja nyt Michael lukee otteen, joka ei nyt ikävä kyllä sitä ei käännetä. I hope you can hear me. This is from page 699 in the externalization of the hierarchy. And it looks towards the future. And it is maybe a sign of great hope when humanity has run out of its own resources to solve the problem. You'll just have to listen carefully because I don't think I can bring this up visually, and I don't want to interrupt the meditation that is going on. Now, here we go. When the preparation of men's minds is further advanced, and I think we can see our own responsibility there, when the knowledge of the existence of the masters and their hierarchical endeavor and of the united activity or the united hierarchy of our planet are a commonly recognized truth, and when active goodwill is recognized as a real national asset in all lands, then the speed of the externalization of the hierarchy will be greatly increased. Then the 5 spiritual centers will begin to take definite form and will call also for recognition. And New York, London, Geneva, Darjeeling, Tokyo. From that time on, the network of initiates and disciples under the direction of the masters will be worldwide, and in every field of human expression, the opinion of these men and women and of the masters presiding at the 5 centers in their affiliated groups
will be regarded as of immense value by all governmental, economic, and social organizations. And then it talks about the great wave of inspiration on which the Christ will appear and what he will bring. But maybe sooner than later, as things are becoming so dire, consultation with the hierarchy will be necessary, and maybe the way through this apparently insoluble impasse, at times it seems that way, the way through will be suggested by them, and we will make it through if this kind of advice is followed. So please read carefully page 699 of the Externalization of the Hierarchy, which has some wonderful statements about the reappearance of the Christ and consultation with the masters, the initiates, and the disciples who hold the solution to problems which humanity cannot solve. And thank you, Michael. We take these words into our hearts ja otamme nämä sanat sydämiimme. Knowing that these turmoils are caused by many reasons. One great reason is about the nearing reappearance. Ja yksi syy tähän on näihin suuriin mullistuksiin Kristuksen lähestyminen. But yet we are here working, and we envision to the end of this meditation the healing of our climate. Let us see that in our eyes, how all the dark clouds of clamors are dissipating. Näemme silmissämme, kuinka kaikki harhan pilvet häviävät. And humanity has chosen the light. Ja ihmiskunta on valinnut valon. And thus found solutions and made good decisions. Ja siten löytäneet vastaukset ja tehneet hyvät päätökset. And our little planet has shining, beautiful climate reflecting the Buddhic plane. Ja tällä pienellä planeetalla on kaunis, ihana ilmasto, joka ilmentää buddhista tasoa. Also we visualize that there are coming good results out of this summit. Ja näemme, että tästä huippukokouksesta seuraa hyvät päätökset. That the world leaders dare to make decisions for the benefits of all on earth. Että johtajat uskaltavat tehdä hyvät päätökset koko maaplaneetan ja ihmiskunnan hyväksi. Dearest friends, we thank you for your presence and for your participation.
Rakkaat ystävät, kiitämme teidän läsnäolostanne ja osallistumisestanne. This was a little bit longer, but we end into the great invocation, and you can send your prayers and affirmations if you have, and tomorrow we will have them in our meditation. Much love and blessings to everybody. Paljon rakkautta ja siunauksia kaikille. Voitte laittaa noita mietiskelyjä, affirmaatioita, rukouksia. Huomenna kuulemme niitä ja lopetamme suureen invokaatioon.